tässä hei tapahtuu? Mä en tiennytkään. Eli meillä olisi tarkoitus tässä harjoitella vähän vesitaitoja, tasapainoa, sukellusta ja patjan ylitystä. Okei, tämähän on mielenkiintoinen. Morjesta! Moi! Mikäs sun nimi on? Sampo. Sampo, minkälainen toi rata oli? Se oli ihan hauska joo, tosiaan. Okei, mikä siinä oli vaikeinta? No, mä luulen, että toi, että päästään punaisen jutun päälle kiipeämään. Okei, mutta onnistuit sä siinä? Kyllä mä onnistuin siinä aika hyvin. Hienosti vedetty, hyvä. Nyt lämmittelee vähäksi aikaa. Vesisankarit-hanke innostaa koululaisia harjoittamaan monipuoliset vesillä liikkumisen taidot ympäri vuoden. Ja kannustamme myös vanhempia harjoittelemaan taitoja oman lapsen kanssa. Mikä oli semmoinen, mikä oli sun lemppari? Ehkä toi ton maton alisikaltaminen toi. Hyvä. Tää oli kivaa kuitenkin, eiks niin? Loistavaa. Hieno suoritus. Nyt meillä on otettu tosta taitouinnista yksi osio, eli missä varpaat pinnalla ja yritetään päästä eteenpäin scullingilla. Millä? Scullingilla. Sormet yhdessä. Ja samalla yritetään pitää vatsalihaksilla niin, että jalat pysyy pinnalla. Siis mä en osaa tätä edes maan päällä. Erittäin tehokas harjoitusmuoto. Taitoimarit käyttää paljon. Oli aika hauska nähdä, kun Janikin lähti kokeilemaan, että kuinka hyvin on miehellä taidot vielä hallussa. Me halutaan nyt suorittaa semmoinen pieni testi, että otetaan tältä radalta pohja-aika. Ja katsotaan, minkälainen vesisankari meidän Jani on. Jani, ootko sä valmis? No niin. Valmiina! Hyvä, hyvä Jani! Sehän on selvä homma, että Janin uiminen ja sukeltaminen on ihan pro-luokkaa. Ne on varmasti ne taidot sillä miehellä, mitkä ei enää tässä elämässä häviä koskaan. Sukeltaminen on se, mitä lasten ja nuorten pitää ehdottomasti ensimmäisenä oppiakseen hyvän uimataidon. 30 sekkaa mennyt! Aika 36 sekuntia. Hienosti meni. Sä olit ihan kuin Saimaan norppa, kun sä menit tuolta viimeisen osia. Oli semmonen kesytetty. Yes. Todella hauska, tosi mielenkiintoinen rata ja lopuksi otettiin vähän aikaakin siitä, kuinka nopeasti se meni. 36 sekkaa. Kyllä. Kyllä niistä vielä vesisankari saadaan. Joo, helposti.